Ei mulla mitään ongelmia oo. Se vaan se sun hikinen tyttöystävä sattui kutsumaan mua eräänä päivänä rumaksi ja sijaksi. Eikä se edes pidä paikkaansa. Ei pelaaminen kaikkea merkitse. Mitä sinä sitten? No onhan sitä muitakin flippereitä. Ei jumalauta! Se on flip-flop tai ei mitään. Yhtä hyvin voi ampua kuulan kallonsa, kun menettää itsekin. Elämä on julmaa, mutta epäoikeudenmukaista.